Morjesta. Tänään mennään tsekkailemaan, mitä tapahtuu TFV Tampere-salilla. Tulkaas messiin. Jaa, Antonio, moro! Onko Antonio valmis rankoon rautaa? Kyllä tässä on valmis, taas on viikonloppu levätty. Moro Danski! Moro! Mitä ei? Ei mitään, on hyvä reeno. Come on! TFV on äärimmäisen hieno liikuntamuoto, missä yhdistyy kokonaisvaltaisesti kehon fyysinen kuormitus sekä sitten myös henkinen puoli tulee siinä sivussa aika hienosti mukaan. Plus tämän koko paketin siistein juttu on se, että tässä tehdään yhdessä hommia äärettömän hyvällä asenteella ja saadaan hyviä asioita aikaa, tuokset on huimia, jengi kehittyy ja saadaan muutettua jengin niin kuin suuntaa, saadaan käännettyä kompassit uuteen asetukseen, elämälle uutta virtaa. Pystytään tekemään silleen juttuja, että ihmiset pystyy tekemään asioita, mitä ne aikaisemmin ehkä uskonut. TFV on tavallaan kaikille, mutta tavallaan ei ole kaikille. Eli semmoinen ihminen, mikä haluaa ottaa haasteet vastaan, katsoo vähän, että onko tämä nykyinen malli, mitä mä teen omassa liikunnassa tai muutenkin elämässä, niin onko se semmoinen, mitä kannattaa niin pitkälle tähtäimelle noudattaa, vai olisiko jotain muuta vaihtoehtoista juttua, mikä voisi olla ehkä vähän tuloksellisempi, hauskempi ja tuoda sitten niin kuin enemmän sitä omaa sisäistä taistelijaa esiin. TFV-harjoittelu koostuu, jos yksittäisestä harjoituskerrasta puhutaan, niin koostuu lämmittelystä. Ja lämmittelyn jälkeen tehdään kevyt tekniikkaosio, mistä sitten käydään liikkeitä läpi, mitä tullaan tekemään. Sitten valitaan itselle pari taikka enemmänkin porukkaa siihen mukaan ja aletaan yhdessä painaa hommaa eteenpäin. Aina on valmentaja katsomassa, että asiat menee niin kuin pitää ja vastaa kysymyksiin, kun tulee jotain tiukkoja paikkoja, että ei tiedä tai muista jotain juttua. Ja sitten siinä tietenkin, jos joku liikkeet tuntuu äärettömän vaikealta, niin on vaihtoehtoja muutama, joko skaalataan siinä hetkessä sitten semmoiseen liikkeeseen, eli kevyempään liikkeeseen tai vähän helpommin omaksuttavaan liikkeeseen, tai sittenhän niin, että ohjataan taistelija uudelle polulle, eli tommoseen elämäntapa muutos kautta haastevalmennukseen, eli tämmöiseen kickstart-hommaan. En mä ollut mitään, ei mitään julkisuutta. Daniele Rogazione, Mario ja Luikin kadonnut veli.